kartografia on sellainen ala, jossa uusin aineisto on melkein poikkeuksetta aina parempi kuin se vanha. Eli tällainen tieto kumuloituu ja kartat paranee ihan sukupolvesta toiseen. Joo, tämä on vanhin Skandinaavia kuvaava kartta. Siinä näkyy kohtuullisesti Perämeri. Suomenlahti on täällä. Ja tässä on tämä Suomen vanhin järvi, Peunte, eli Päijänne. Aivan. Viipuri löytyy. Viipuri, Raasepori. Aivan. Turku. Turobu on siellä. Suomen selkä myös ilmeisesti on piirretty. Se on piirretty tuolla tapaa. Ja täällä Pohjanlahden rannalla tällainen erittäin tärkeä paikka kuin Närpiö. Aivan. Se oli kauppapaikka keskiajalta lähtien. On päässyt tähän Ziegleriin karttaan. Eli tullaan aika lähelle meitä. Kyllä. Siinä mielessä Pohjanlahteen kuitenkin. Kyllä. Ensimmäinen merkittävä kartta Pohjoismaista löytyy täältä, eikö niin? No vai, merkittäviä on varmasti kaikkein tunnetuinkin. Se on joka ainoassa oppikirjassakin tämä Olaus Magnuksen kartta Marina, joka nimestä päätellen on merikartta, mutta siinä on tietenkin sitten kaikkea muutakin. Maalla, merellä ja melkein voi sanoa, että ilmassakin. Kokonaisuutena kartta liittyy uskonpuhdistuksen aikaa. Olaus Magnus siirtyi uskonpuhdistuksen tieltä Roomaa ja Venetsiaa, jossa tämä kartta 1539 julkaistiin. Ja karttaan liittyy sitten tällainen suurisuuntainen pohjoisten kansojen historia, jossa tuollainen läpinäkyvä ajatus on se, että katolinen maailma on menettämässä tällaisen valtava aarrealueen kuin Pohjola. Aivan. Tässä näkyy vielä tuollainen keskiaikainen perintö, että täällä merellä on kaiken maailman hirviöitä. Ja täällä Lofotien paikkeilla on tällainen kauhea meripyörre, joka sitten imasee laivat mennessä. Kyllä, kyllä. Mutta Suomen alueelta päästään jo aika tarkkaan. Täällä on rannikkokaupunkeja ja esimerkiksi täällä on paikka nimeltään Savolaks, joka viitannee Lappajärven Savon kylään. Aivan. Ja tuolla Lappajärvi lienee tämä paikka. Siellä on kota merkittynä. Olaus Magnus kyllä oli käynyt täällä ihan Pohjois-Suomea myöten. Hän oli aneita myymässä ja samalla Kustaa Vaasan tällainen, voi sanoa, vakoja. Aivan. Ja tutki kansan mielipiteitä, että mitenkä vallankaappaukseen voisi lähteä. Kyllä, kyllä. Ja sen takia täällä on aika hyvät tiedot Tornionjoen kalastuksesta ja hylkeen pyynnistä. Mutta tähän karttaan liittyy myös selitysosa. Ja minua on aina kiinnostanut tämä Lappajärven alue, jossa orava seilailee karnavalalla. Mm. Ja hän kirjoittaa, että eläimetkin ovat tällä niin viisaita, että osaavat käyttää tuollaisia hyväksi. Aivan, aivan. Tähän karttaan on piilotettu, kun sitä lähtee tutkimaan, niin tosi paljon kaikkea tietoa. Ihan valtava määrä. Tosin aika paljon myös tuollaista uskomuksia, kertomuksia ja taruja ihan sieltä keskeiältä saakka. Bureuksen kartta. Hän oli Ruotsi-Suomen maanmittauslaitoksen perustaja. Ja tämä on oikeastaan tällainen hänen bravuurinumeronsa Skandinaavian kartta, joka tehtiin Kustaa toisen Adolfin kunniaksi. Täällä on Kustaa Adolf ja vaimonsa Maria Eleonora. Ja tytär oli syntymässä, eli myöhempi kuningatar Kristiina. Paikka on siellä hänet. Kuvaa ei ole vielä voitu laittaa. Kyllä, kyllä. Tämä on yllättävän tarkka, nimittäin Bureus oli rajakomission palveluksessa ja sen takia tämä itäinen Suomikin on erittäin hyvin kartoitettu. Joskus laski, että Suomen osalta on
yli 400 nimeä tässä kartassa. Aivan. Ja suunnilleen oikein. Tästä kartasta ilmeisesti puuttuu jo kaikki vähän tämmöiset höysteet, mitä tuolla oli. Vähän tämmöisiä taruhohtoisia. Vai löytyykö täältä mitään sellaista? No onhan täällä vähän. No muutamia tänne tyhjälle paikalle on sijoitettu. Mutta näillä nyt ei näy oikeastaan kartan informaation kanssa ole mitään tekemistä. Kyllä. Että ne on täytejuttuja. Kyllä. Mutta eli tämä on tieteelliseen mittauksiin perustuva kartta. Aivan, aivan. Ja sinänsä ihan huippu, edustaa huippu, aikansa huippua. Ja tätä noin 100 vuotta kopioitiin ympäri Eurooppaa näissä suurissa karttahuoneissa. Kyllä, kyllä. Mites tämä meidän järviseudun seutu, niin minkälaisia nimiä täältä löytyy? Täällä on Ähtäväjokijoen tämä Yläjärvi, eli Alajärvi. Kyllä. Ja tuo täytyy olla Lappajärvi. Tosin virta käy kohti Nykarlepyytä, Uuttakarlepyytä. Eli sovitaan, että tuo on se Lappajärvi. Aivan, se laskisi oikealle paikalle. Oikealle paikalle. Kyllä. No tähän vedenjakajat merkittiin tällaisilla vuorionoilla. Siihen aikaan ei ollut korkeuskäyriä käytössä eikä mitään muutakaan. Mutta niin kuin kokonaisuutena tämä on erittäin tasapainoinen ja hyvä kartta. Pikkusen ehkä levinnyt tässä suunnassa. Kyllä. Mutta mä oon aina sanonut, että tämä oli suurvalta-aikaa, niin että sopi vähän pröystäilläkin. Kyllä, kyllä. Tämän kartan alapuolelta löytyy järviseudun ensimmäinen kartta. Ja eikö niin, että tämä kartta on yksi vanhimpia näin tarkkoja karttoja Suomessa? No se on vanhin, joka mun käsiini on tullut. Se on vuodelta 1533 ja Armas Luukko, Etelä-Pohjanmaan historioitsija, on kaivannut se esiin Ruotsi Riksarkivetin valtioarkiston kokoelmista. Kyllä. Mä olen jäljittänyt sitä Riksarkivetissa ainakin viikon verran. Kyllä. Mutta tätä alkuperäistä ei ole mistään löytynyt. Aivan. Mutta heittämättä tämä on 1500-luvulta. Käsiala viittaa siihen ja tällainen luonnosmaisuus, mitä sitten näissä muutamassa harvassa 1500-luvun paikalliskartassa yleensäkin on esillä. Kyllä, kyllä. Eli kerrotko hieman tarkemmin, mitä tässä kartalla käytännössä oikein? Siis sehän on oikeastaan sopimuskysymys, missä tuo pohjoinen on kartassa. Aivan. Tässä tapauksessa se on suunnilleen tuolla suunnassa. Täällä on merenranta piirretty. Kyllä. Täällä on Pohjanmaan joki ja tuossa on Lapuanjoki. Ja tässä on sitten Ähtäväjoki, joka nyt on meidän Purmojoki. Ja täällä on Ähtäväjoki, jota nyt tässä tarkastellaan. Kyllä, kyllä. Tämä on sinänsä mielenkiintoinen kartta, että tässä on Lapua vanha nimi oli Raikas. Ja täällä tosiaan lukee, että tämä on aina ollut Raikkaan, eli Lapuan ja Pietarsaaren välinen raja. Siis aina. Eli se viittaa tuonne syvälle keskiaikaan, näin voi sanoa. Raikas, eli Lapuan keskuspaikka, olisiko se kirkonkylä sitten. Ja täällä on muutama tällainen rajapaikkana tunnettu Vaaskoski ja Vaaskivi. Ja siltä alueelta sitten tämä nautintaraja menee tuonne Purmojärveen, Haapajärveen ja tämä oli Hanhikoski. Sieltä sitten Lappajärveä pitkin tänne itäpuolelle ja yllättävää kyllä täällä on sitten Savon kylä jo merkitty. Kyllä. Eikö Savon kylä ole tässä hieman se on eri paikassa? Se on pikkusen eri paikassa, mutta siellä tietämillä. Kyllä. Ja tämä on kyllä siinä mielessä aika osoittava kartta, että vasta 1542 Kustaa Vaasa julisti erämaat, niin kuin hyvin tiedetään ja tunnetaan tämä lause, Jumalan ja kuninkaan omiksi. Kyllä, elikkä, ennen kaikkea kuninkaan. Eli, no tietenkin, Jumala ei veroja perinnyt, mutta kuningas peri. Kyllä. Ja savolaisasutus oli jo
kovin juurevaa täällä 10 vuotta aikaisemmin. Näin, eli siirrytään vuoden 1533 kartasta minne? 1762, kyllä. Joka on oikeastaan sama asia. Tässä palataan 1533 Laamannituomioon ja sitten vielä 1582 Laamannituomioon. Aivan. Tuo Laamanni oli tällainen ylin oikeudenhaltija maassa jo 1400-luvulla ja se systeemi jatkui sitten 1500-luvulla. Eli onko tässä välissä ollut mitään karttoja 1600-luvulta, 1500-luvun lopulta sitten? No kyllä 1600-luvun puolivälissä tällainen Pohjanmaa maanmittari Claesson kartoitti Etelä-Pohjanmaata, mutta hän jätti Pietarsaare ja Kruunupyy-alueen kartoittamatta. Sen sijaan sitten 1709 tällainen Christopher Mörth kartoitti erittäin hienosti tämä Pietarsaaren pitäjä. Se on tällainen vanhin, sanotaan yksityiskohtainen kartta. Tässä on kyllä tällainen erikoisuus, että Kyrön suurpitäjän raja olisi ulottunut ihan tänne Lappajärven länsipuolelle, ihan Vimpelin suuntaan saakka. Mutta tämä nyt ei missään tapauksessa enää 1500-luvullakaan pitänyt paikkaansa sen takia, että Pietarsaaren pitäjään kuuluu kyllä aika tiiviisti koko järviseutu tuossa vaiheessa. Että tämä ehkä osoittaa keskiaikaisia nautintoja, mutta ei niinkään asutusrajaa. Nyt kiinnostaisi hieman tutkia, että tässä on talojen nimiä löytyy täältä, jos pohditaan näitä järviseudun ensimmäisiä talonpoikia. Täältä löytyy ruotsalaisnimiä, savolaisnimiä, niin lappalaisnimiä, niin kerrotko hieman, miten nämä nimet sijoittuu tähän kartalle? Joo, järviseudun asumisto on kyllä monen kirjavalta paikalta tullutta, että ehkä vanhinta on tämä rannikolta yllättynyt ruotsalaisasutus, joka hyvin selvästi tässä nimistössä näkyy, erityisesti Vimpelin puolella. Siellä on Strangit, Spangarit ja niin edelleen, mutta myös sitten Alajärvellä saakka. Täälläkin on ruotsalaisnimiä, Juutit esimerkiksi. Ja jopa täällä kaukaisella Menkijärvellä, joka nyt jää tähän. Jää hämärän peittoon. Sielläkin on Ähtävän Girsejä alun perin ollut. Aivan. Eli ruotsalaisasutus sitten täältä Lapuan ja Kyrön suunnalta ehkä vanhoja nautintoja noudattaen, niin on tällainen vahva pohjalaisasutus, joka sekin on varmasti tuolta Sastamalan, Pirkkalan suunnalta alun perin lähtöisin. Kyllä. Ja samoin Hämeestä. Ja sitten kaiken pohjalla vielä tämä lappalaisasutus, joka täällä erämaissa ehkä oli. Olen itse ymmärtänyt niin, että ehkä Lappajärven itäpuolella tai koillispuolella olisi semmoista seutua, minne ruotsalaisasutus ei ole juurtunut. Eli se on jollakin tavalla hypännyt sen yli. Olisiko siellä ollut lappalaisia kenties myös? No mahdollisesti näissä suurissa erämaissa, sitähän ne oli täysin asumattomia korpia. Kyllä. Siellä saattoi olla tällaista. No joo, tuossa vanhassa kartassahan Savon kyllä oli merkitty jonnekin tänne tietämille, mutta käytännössä se on täällä. Kyllä. Lappajärven täällä pohjois- ja länsipuolella. Kyllä. Alajärvi, nimi. Se on vesistö Ylijärvi. Miksi sen nimi on Alajärvi? Mikä on sille syy? No ilmeisesti tai varmastikin Ähtärijärvi on aikanaan laskenut tänne Pohjanlahden suuntaan. Ja itse asiassa tänä päivänäkin siinä on tällainen jonkunlainen uoma havaittavissa. Kyllä. Ja tuo Livonlähde on se bifurkaatio lähde, josta vedet virtaa sitten molempiin suuntiin. Ja tämä selittäisi, että Ähtärijärvi on se Yläjärvi
ja seuraava on sitten Alajärvi. Kyllä. Ja maankohoamisen myötä? Maankohoamisen myötä luultavasti 1400-luvulla, jolloin tätä nimistöä ruvettiin jo sitten ehkä säilymään, niin Ähtärijärvi tuolta Inhankankaan alueelta murtautui läpi ja vedenpinta laski 1,5–2 metriä ja se riittääkin jo sitten. Kyllä, muuttamaan joen kulmaa. Muuttamaan joen huomaan. Ja eikö niin, että Ähtärin järvellä lienee jonkunlainen vastapari myös tuolla Ähtävän joen varrella? Kyllä, Esse ja Ähtävä, Ähtäri. Ähtäri, Ähtävä. Sitä samaa kantaa, että se osoittaisi, että tämä ruotsalaisvaikutus on ulottunut jopa sinne saakka. Hermeliinin maakuntakartastoon kuuluva Vaasan läänin kartta. Joo, tämä näyttää aika lailla jo tämmöiseltä niin kuin nykypäivän kartalta kaikkinensa. No kyllä tämä on erittäin tarkka ja paikkansa pitävä jopa sillä tapaa, että Suomen sodan aikana sekä suomalaiset, ruotsalaiset joukot että venäläiset joukot käytti tätä Hermeliinin kartastoa operaatioihin. Aivan. Sen takia, että yleensä mentiin tien suunnassa, ei siellä tänne maastoon poikettu. Kyllä, kyllä. Näkyykö tässä muuten maan kohoaminen millään tavalla? Tässä on kuitenkin aikaa yli 200 vuotta, niin ilmeisesti raippaluuden alue näyttää jollakin tavalla pienemmältä ehkä kuin nykyään. Niin. Kyllä, ihan totta. Tuolta raippaluuden alueelta on tällainen karttaharjoitelma olen tehnyt ja siinä näkyy kyllä erittäin selvästi tämä maan kohoaminen. Ja yleensäkin rannikolla vanha Vaasa, joka on taitaa olla 10 kilometriä sisämaassa, niin oli rannikolla. Perustettu ja, siis, tai mihin aikaan suunnilleen? No 1600-luvun alkuun. Okei, eli neljässä sadassa vuodessa noin 10 kilometriä. Joo, kyllä voi sanoa, metri ja vuosisata. Kyllä. Ja se tekee paljon täällä alueella. Se on niin alavaa se. Samaten Pietarsaaren alueella. Kyllä. Vanha satama on ollut siinä ihan nykykaupungin keskustassa. Tämä edustaa tällaisia verollepanokarttoja ja maakirjakarttoja. Ne on Suomesta yhteensä noin 2000 ympäri maata. Ja tämä on nyt Lappajärven alueelta tällaisen maanmittari Erik Höijerin kartta vuodelta 1727. Aivan. Tässä oli pitkä väli kartoituksessa, koska maa oli ison vihan aikana miehitetty ja Höijer oli niitä ensimmäisiä maanmittareita, jotka sodan jälkeen tuli sitten Suomeen. Mutta tämä kartta on kyllä erikoisen hyvä siinä mielessä, että se osoittaa, miten tuollainen savolainen uudisasutus syntyi. Tässä tapauksessa Lappajärven länsirannalle. Niin talo syntyi sillä tapaa, että poltettiin kaski. Kasken jälkeen ehkä sitä nautittiin kerran pari. Sitten rakennettiin kasken keskelle talo ja kaskettiin uutta sieltä ympäristöstä. Kyllä. Ja uutta ja uutta. Tässä on peltoalueet, joka on huolellisesti aidattu. Sitten täällä on vanhaa kaskea, joka seuraavassa vaiheessa muuttuu niityksi ja pelloksi. Sitten kaskettiin uutta ja uutta. Tämä oli itse aika edistyksellistä toimintaa tällä Lappajärven rannalla. Käytettiin tällaista kolmivuoroviljelyä. Yleensä tähän aikaan taloja viljeltiin kaksivuoroviljelyksessä, eli kesanto ja vilja vaihteli. Sekä ilmenee tästä kartasta. Täällä on selityksessä todettu aivan, se. Aivan. Eli tässä on nyt vilja, kesanto ja sitten ehkä joku nauris, se kolmas tässä kierrossa. Kyllä, kyllä. Että yleensä tähän kolmivuorosysteemiin siirryttiin vasta 1800-luvulla, että tämä on kovinkin edistyksellistä. Aivan. Mutta peltoalat on pieniä, 2–3–4 tynnyrialaa. Joka tarkoittaa? Tynnyriala on noin 0,5 hehtaaria. Aivan. Eli se
alue, joka tynnyrin kylvöllä noin 125 litraa nykymitoissa pystyttiin kylvämään puoli hehtaaria. Kuinka monta henkeä tämmöinen tila on sitten elättänyt? Selviääkö se tässä? No ei suoranaisesti. Tätä täytyisi verrata sitten henkikirjaan ja muuhun tällaiseen väestörekisteritoimintaan. Mutta yleensä sanotaan pyöreän luvun 7 henkeä ehkä taloa kohti. Tämä on tällainen vesistö- ja jokikartoitus, jota autonomia-aikana harrastettiin erittäin paljon. Voin melkein sanoa, että ei niin pientä puroa, jota ei olisi autonomia-aikana kartoitettu jollakin tapaa. Ja vuosi on? Ja tämä on 1862 ja aika oleellista, että insinööriluutnantti Granfeldt, eli nämä oli armeijan palveluksessa olevia insinöörejä, jotka näitä jokikartoituksia laati. Aivan. Tämä kartta tehtiin sen takia, että haluttiin tällainen uittoväylä Ähtärin järvestä tuonne mereen rantaan saakka. Aha. Ja näin koko tämä Ähtävänjoen vesistö kartoitettiin. Ja joka ainoa koskipaikka on sitten vielä merkitty ihan sieltä rannikolta lähtien. Ja täällä Alajärven kohdalla Paavolan koski on 55. koski tällä alueella. Eli mereltä lähtien. Mereltä lähtien. Aivan. Lukumäärä on tänä päivänä varmaan aika paljon pienempi. No huomattavasti pienempi. Mutta yleensä kuvitellaan, että Pohjanmaa on tällaista laakeaa aluetta, mutta ei se pidä ollenkaan paikkaansa. Esimerkiksi Alajärvi tai tämä Lappajärvikin olla korkeammalla kuin Päijänne, siis veden korkeus. Aivan. Ja tässä on aika huimaavia koskia välillä. Kyllä, ja näitähän on sitten myöhemmin tosiaan perattu. Näitä on perattu, ja tähänkin aikaan oli varmasti tarkoitus, että näitä perkaushommia tehdään. Tässä nähdään myös maan laatua. Tuolla on keltaiset on peltoja, tuolla on niittyjä. Ja tämä ehkä sellaista epämääräisempää, olisiko suota, aivan, sen tyyppistä. Tiestöä tosiaan näkyy. Paljonko on ollut siltoja tähän aikaan? Ne on ollut kivisiltoja. Puusiltoja, kivisillat oli äärimmäisen harvinaisia. Että Vaasan tämä Tobin silta on ensimmäinen tällainen kunnon kivisilta. Ja tehty vuonna 1700-luvun lopulla. Aivan. Nämä oli puusiltoja. Tuossa tämä Kurejoen ylitys tapahtuukin. Ja tämä on vanha Kuopion Vaasan postitie, joka tässä on kuvattu. Aha. Ja tällä sillalla oli vielä sellainen tarina, että Suomen sodan aikana 1808 se puretti, tai oli hävitetty, ja venäläiset rakensi sitten riihen seinistä uuden sillan siihen. Ja tosiaan tämä kartta näyttää olevan vähän vinksallaan. Alajärvi kuuluisi olla Lappajärvi. Tämä kuuluisi olla melkein toisin päin. Vähän itse asiassa 90 astetta pitäisi kääntää sitä. Kyllä. Se mutta on saatu hienosti esitettyä. Mutta kirja aukeamalle varmaan tällä tavalla. Se on yhtenä pitkänä pötkynä. Kyllä. Sen takia tämä on tässä muodossa. Nyt ollaan selailtu karttoja aika lailla tässä ja voidaan tehdä varmaan semmoisia loppupäätelmiä, että satojen vuosien, 500 vuodessa kartat on mennyt kuitenkin aika paljon eteenpäin. Tarkkuus on parantunut, mutta viimeistään 1800-luvulla ne on ollut jo nykypäivää vastaavia tarkkuudelta. No joo, siinä vaiheessa kun tämä maanmittauslaitos perustettiin 1636, voi sanoa tämä Suomeen, tai 33 Suomessa. Niin sen jälkeen periaatteessa kaikki kartat on mittausopillisesti tehtyjä. Aivan. Ja samaa mittaussysteemiä käytettiin siis periaatteessa 1950-luvulle saakka. Kiitoksia haastattelusta. Heikki, oli mukava tutustua näihin vanhoihin karttoihin. No, voi sanoa, että ilo on minun puolellani. Karttojen kanssa on mukava askaroida. Kyllä. Ja sitä paitsi ne on näyttelyesineitä.